Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Ei olla enää Portugalissa. Jos ette ole kattonut Portugalin videoita, niin käykäähän vilkaseen. Oli ihan mahtava reissu. Mutta nyt kesä on myös Ylläksellä. On vähän viileä. Olisiko sittenkin pitänyt ottaa takki? Eiköhän tässä lämmin tule. Tiistai about 4. kesäkuuta menossa. Lähdetään kattoo miltä noi kesäreitit näyttää ja mitenkä Tunturin E-Maxi toimii noilla kesäpoluilla. Ei ole nyt ihan eka kokeilu kesäpoluille tälle, koska mä kävin tuossa viime viikolla pyörähtämässä tuolla Kukaksen päällä. Ihan hyvin pelas, mutta katsotaan, nyt käydään vähän toisenlainen reitti. Sen verran monta Kukaksen reissua tehnyt, että en sitten viittinyt lähteä siitä videota vääntämään. Nyt on kello silleen palttiarallaa 9. Tämähän on tässä kesäpyöräilyssä parasta, että voi lähteä tällä niin kuin ihmisten aikaa liikkeelle. Ei tarvitse lähteä niin kuin törkeän aikaisin. Tuolla on nyt mukava mennä, kun ei ole kauheita ruuhkia ja sitten voi nauttia kauniista auringonpaisteesta, joka tulee tolleen koko lenkin ajan tulee tolleen vinossa. Ihan on passelit kelit. Nythän meillä seuraavan kerran aurinko laskee 16. päivä heinäkuuta. Tämän päivän projekti on ajaa tonne Varkaankuruun ja sitten sieltä tuot Kellostapilun toista puolta tonne Kesäkijärvelle ja sitten sieltä takaisin kylälle. Eli nyt tästä Äkäshotellin kulmilta käännyttiin tänne mettäpolulle eli ladulle, jossa on vieläkin muilla kuin suksilla kulkeminen kielletty. Oho, täällähän on lumi on selvästi sulanut, mutta vesi ei ole poistunut joka paikasta. Mennään tuosta reunasta. Ei ton pitäisi olla syvä, mutta en tiedä kuinka millaista lössöä se on. Ihan kova se on. Ei siinä mitään, mennään tolleen rauhassa. Täältä pääsee sitten näille poluille. Tälleen näin niinku kesäsaikaan niin kannattaa seurata ruskeita kylttejä. Siellä on myöskin siniset kyltit edelleen, ei niitä oteta pois. Niin ne on talvipolkuja varten, eli silloin kun ei ole lunta, niin mennään ruskeilla ja silloin kun on lunta, niin sinisillä. Eli tähän aikaan saa ajaa semmosia polkuja pitkin, jotka talvella on merkattu hiihtäjille. Jaha, meillä on täällä puuta. Otanpa. Noin niinku. No, Joo, oli ihan hyvä ottaa sitä. Se olisi ottanut kiinni tuohon moottoriin ja keskiöön. Tälle fillarillehan on tänään tehty niin sanottu ensihuolto, joka siis kuuleman mukaan on tärkein huolto ja jäi vähän myöhään. Oli tarkoitus käydä 100 kilometrin kohdalla, mutta unohtui ja nyt ajettu sitten 300 tai 2 kilometriä vaille. Mä olin tässä eilistä päivänä menossa tonne Ylläsjärveen maisematietä pitkin. Tuossa ylämäessä mietin, että mähän olen unohtanut tehdä kautta teetättää tähän tuon ensihuollon, missä nyt käydään kaikki mutterit läpi, että ovat niinku paikallaan. Hyvin meni puoleen väliin maisematietä, kunnes siellä sitten tuo etumaisen rattaan, joka siis pyörittää noita ketjuja, niin se ei sen tippunut pois, mutta meni huomattavan löysälle. Tässä siinä alkoi hölskymään ja ketjut tippuivat. Niin se on aina kun miettii, että jotain olisi pitänyt tehdä, niin se kohta iskee nilkkaan. No eihän sillä voinut ajaa ja taluttelin hetken matkaa, sitten kun tuli alamäki, niin laskin siitä tuohon kylälle ja toi Sportshop, missä yleensä aina fillareita niin huolatan, niin oli ehtinyt mennä kiinni, mutta tuolla oli sisussa oli vielä porukkaa paikalla, mutta niillä nyt ei ollut tietoa, missä sopiva osa, toi sopiva
työkaluluuraa, joten sitä ei sitten eilen siinä silloin korjattu. Antoivat mun kuitenkin säilyttää fillarin siinä heillä ja sitten tänään aamulla kävin sen sieltä hakemassa ja vein tonne Äkäslopolla Sportshopiin, jossa sitten paitsi että kiristettiin ja laitettiin paikalleen tuo eturatas, niin samalla sitten tehtiin toi ensihuolto ja katsottiin kaikki muutkin kohdalle. Semmonen mikä kävi ilmi, mitä en ollut huomannut, niin oli nämä gripit, eli nämä käsikahvan kumiset osat, niin näitä ei oltu alun perin tyrkätty ihan perille saakka. Ne oli vaan kiristetty siihen, mutta siellä oli pikkasen tyhjää päissä. Sen verran jämäkät ne on, että sitä ei huomannut. Mä olin vaan ihmetellyt, että miten tää tuntuu niin leveältä tää tanko siihen nähden, mitä luvut pitäisi olla. No niin, nyt tullaan tänne Kellokkaan suuntaan. Lähdetään tästä. Mukava se on ollut tämä ajaa, mutta täytyy sanoa, että nyt on ehkä vielä mukavampi, kun saa kavennettua. Tuossa enää kerran jo mietiskelin, että pitäisiköhän kaventaa tankoa, mutta eipä tullut mieleenkään, että noin gripit jätetty silleen vähän etäälle. En tiedä, liittyykö jotenkin tohon kuljetukseen, että se siellä paremmin laatikossa pysyy paikallaan tai jotain, en tiedä. Joka tapauksessa näin meni. Mut nyt on sitten huolto tehty ja olen kovin tyytyväinen, ettei rattaan irtoamista tapahtunut esimerkiksi tuolla Kukaksen lenkillä. Olisi ollut aika paljon kovempi homma työnnellä sieltä kuin sitten mitä oli tulla maisematietä alas. Kun siinähän sai aika hyvät vauhdit noin niin kuin polkematta, kun tulin maantien puolta, jotta pystyi välttämään ylämäet. Niin 60 siinä sai vauhtia. Onneksi ei ole jalkajarrut, vaan käsijarrut. Tänä vuonna maltoin odottaa tänne kesäkuun puolelle ennen kuin tuun tälle polulle. Viime vuonnahan täällä oli vähän lievästi sanottuna lumista. Mullahan tuolla Portugalissa niin sitten viimein antoi periksi toi Insta360 selfie-tikku. Siinä noi jengat, millä se oli kiinni tässä mun pidikkeessä, niin ne petti. Onneksi huomasin ennen kuin kamera tippui maahan. Mutta jos olen sitä kehunut, niin ei se niin kestävä ole kuin mitä toivois. Se mikä nyt oli yllättävää, niin ainakin sillä hybridipyörällä millä ajelin, niin tää toimi ihan hyvin, kun tän kiinnitti vaan tähän tankoon ilman tikkua. Katsotaan mitä nyt tää 360-kamera tässä sanoo. Mä en tiedä, kun siis asfaltilla kun ajo, niin pystyi tekemään semmoisen, että itse sääti että mihinkä suuntaan se näyttää tai ottaa sitä kuvaa. Ja koska sitä oli niin paljon niitä suoria pätkiä. Nyt kun mennään täällä metsässä, niin mutkia on paljon, jolloin sitten jos tuohon laittaa automaattiseurannan päälle, niin mä en tiedä oikein, mihin mä sen kohdistaisin, jotta tulisi niinku hyvää jälkeä, mutta katsotaan. Saattahan se olla, että onnistuu tai sit ei onnistu ja pitää hommata tikku. Mutta nyt mennään tällä. Jos tää toimii, niin tällä metsähommissa, niin sit mä en kyllä hommaa uutta tikkua. Se tikku toimii edelleen selfie-tikkuna niin, että siitä pitää itse kiinni, mutta ei toimi nyt enää tuossa telineessä. Joo, tää polku nyt siis on menossa tosissaan tonne Kellokkaalle, luontokeskus Kellokkaalle. Ja sieltä sitten lähdetään tonne Varkaankurun Kodan kautta Kellostapulin kuruun. Ja nyt mun toive on, että Kellostapulin kurusta on oikeasti lumet jo poissa, koska sinne kertyy aika paljon. Ja siellä on sitten semmonen polku, joka on tosi kiva, jos ei ole lunta, mutta jos on lunta, niin sit se on ikävä, kun sitä ei näy sieltä alta ja kauheita kivikkoa. Mä kyllä käännyn ympäri, jos siellä on edelleen lunta, mutta luulisin, että ne olisi nyt
kaikki jo sieltäkin sulaneet. Mutta eikös vain ole melkoisen komeat maisemat näin iltasaikaan täällä. Tykkään tästä, kun toi aurinko tulee tuolta tolleen vinossa ja syntyy vähän varjoja ja auringon tai valon sävy on tommonen kaunis. Nythän mä totesin, että tää mun kypärä niin mahtuu taas päähän, kun ei ole villamyssyä välissä. Eli saattoi olla niin, että se pää ei sittenkään ollut turvannut, vaan villamyssy oli vaan liian paksu. Sellaisen myöskin tässä havaitsen, kun mä olen ajanut ton pyöräilylippis päässä tässä välillä. Tai no siis siellä Portugalissa ja sitten itse asiassa ajoin Italiassa kanssa, jossa kävin kanssa pyöräilemässä. Katsotaan tuleeko videota siitä kuvattu on, mutta en tiedä mitä tuleeko edittiä vai ei. Pyöräilylippis päässä kun on ajanut, niin se on ollut silleen kiva, että ei valu noin hiki silmille. Ja mä ajattelin, että nyt olisi niin viileä, että ei tulisi hiki, mutta nyt jo tuli hiki. Mutta katsotaan. Saattaa olla, että mä nyt siirryn siihen toiseen kypärään pysyvämmin. Mutta tää nyt on tämmönen vähän parempi laatuinen ja jos tulee lentoa, niin paremmin suojaa. Niin, nyt tullaan kellokkaalle. Vasemmalle tonne jäi kellostapuli ja oikealle kellokas. Toihan on toi Varkaankurun luontopolku, niin sinne ei saa mennä fillarilla. Siellä on portaita. Ei ole enää montaa läiskää lunta tuolla tunturissa. Pikkasen on, mutta ei paljon. Nythän mä lähdin tämmöisellä vähän kevyemmällä kuvausvarustuksella. Oho! Penkki. No niinpä. Tänään säädin penkkiä, oli vähän laiska ja luulin, että olin tiukannut riittävästi, mutta en mä ollut. Otetaan uusiksi. Katsotaan. Katsotaan. Oho! No voi paska! Noin. Se sitten hajosi. Kaikkea sitä. Brooksin satulla hajosi. No voi kökkö. No en mä tällä lähde nyt sit tonne. En sitten lähde tonne maisemiin. Voi kökölökkö. Täytyypä selvitellä, onks tohon nyt sitten osasia vai oliks tää nyt sit tässä. Voi paska. No, lähdetään kotia sitten. Ei ollut Brooks ihan sitä laatua, mitä niinku odotin. Nyt joutuu laittaa jonkun karmean satulun. Täytyy katsoa nyt, otaks mä kumman mä laitan sen. Mikä tässä oli vai mikä oli tossa Helkamassa. Kumpikaan nyt ei kuulosta nyt mieleiseltä. Nyt on kyllä vähän vastustaa. No, pitääpä katsella, että onko näissä minkä ikäinen, millainen takuu näissä satuloissa, että kuinka pitkään nämä lupaa käyttöikää. Mä niinku jotenkin ajattelin, että käyttöikää olisi niinku aika paljon. Että on nyt niinku, mitä näillä nyt sitten on ajettu tällä 1,5 vuotta. Rapia. Joo, ei. No, täytyy katsoa milloin mä olen tän ostanut, että
Et täytyykö ottaa ihan yhteyttä tonne tehtaalle sitten vai minne, että ei oikein nyt. Ei oikein mennyt nyt niin kuin suunnittelin. Joo, nyt tuntuu siltä, että joka pyörälenkki niin kuin loppuu kesken, että itse asiassa silloin kun kävin Kukaksen päällä, niin silloin lensin tuosta Tangon yli, kun mä olin tuossa yhden vieraan kanssa siellä. Ja se vähän lipsahti ja sitten mä jarrutin ja piti pysähtyä oikein kunnolla, niin ajettiin liian rennosti siinä niin kuin lähekkäin. Niin ensin sitten Tangon yli Pöpelikköön ja no silloin ei ole nyt fillari hajonnut, mutta nyt on sitten 2 viimeisellä kerralla hajonnut fillari. No se oli se, että ratasiirto oli, se oli vaan sitä, että sitä ei oltu kiristetty ajoissa ja nythän sinne laitettiin jotakin tämmöstä ruuvilukitetta, mikä pitää sen sitten vielä parempi, että se on oikeaan momenttiin kiristetty toi ratas sinne ja sitten se on ruuvilukitettu siellä, jotta se ei sitä lähtisi takaisin päin, mutta tää satulahan nyt on sitten ihan vain satulan heikkoutta tai sitten meikäläisen massaa, mutta en mä nyt omasta mielestä nyt ihan hirveästi tuohon nyt painoa äsken laittanut, että en tiedä. Semmoista se välillä. Joskus melkein joka kerta. Voin sanoa, että vaikka on kovasti kehunut Brooksin satulla, niin ei se kyllä näin tunnu kauhean hyvältä, kun se on tuolta toiselta puolelta poikki. Että se on vaan toiselta puolelta kiinteä ja koholla. Jos pitäisi niinku vaikka 10 kilometriä ajaa, niin kyllä muuten tuntuisi takapuolessa. Nyt mua kyllä harmittaa. Harmittaa niinku 2 asiaa. Se, että ei taas tiedä milloin on kunnollinen satula. Koska jos mä oon tämmösen samanlaisen, tätä pitää niinku istua ja koeajaa aika pitkään. Tai no joo, no se on se 100-200 kilometriä. Ei se nyt montaa lenkkiä ole. Sinne kesämaastolenkeillä se on useampi lenkki. Pitää varmaan käytäkin maantierykäsyjä vetämässä, niin sit se muotoutuisi taas pyllyn mukaan. Mutta on sitten tarkoittaa sitä, että on vaippahousuhommia hetken aikaa. Tai sitten pitäisi löytää jostain kunnollinen satula. Joku muu. Ja se on nyt sitten taas, kun mä olen niin tyytyväinen tähän, miten aletaan niin istua, niin nyt sitten kävi näin. Tossa on muuten toi Häkäslompolo Sport Shop, että jos tarvitsee korjata fillaria, niin sinne. Ja sitten tossa on toi Sisu Outdoors. Sen lisäksi, että sain siellä pitää varastossa fillaria, niin kerrottakoon, että siellä on Orchilipin laukkuja. Että jos sellaisia kaipaatte täällä ollessanne, niin sieltä niitä saa ostettua. Eli jos on unohtunut himaan tai jotain, niin sieltä löytyy. Siinä oli aika kohtuullisen hyvä valikoima. Löytyy joku sellainenkin, mitä itsellekään ei oo. Päätänpä tämän videon tähän. No, sieltä katsotaan, teinkö tän johonkin väliin vai tuleeko Portugalin videot ensin, mutta en tiedä. Saa nähdä, tuleeko tästä videota ollenkaan. Se on moro. Tää oli vähän nyt tylsä. Semmonenpa se.